Purtsautetaan tuosta tuomusta öljyä ja kuplia noussa. Vähän sitten saisi jäädä ottamaan tähän. Pystyy asentoon mieluusti, että nuo ilmat tulis pois. Pannaanpa siihen iskari kasaan. En osaa kyllä nyt yhtäkkiä sanoa, että miten tässä kävi. Pisti pikkusen erilaisen jousen. Mittaa samaa, mutta lankavahavuus on puoli milliä vähemmän. Kokeillaanpa puikata tuossa etuvaimentimia paikalleen. No niin, siinä löytyi rikka. Sitten vielä mutteri. Se meni sinne. Löytyihän minuukin. Iskarin ruuit. Sieltä mihin olin ne purkanut. Se on alapäät kiinni siinä ja oikeastaan vois tänään suunnitella tuohon paaralle. Kyllä tähän on tämä puskuri pakollinen. Se ottaapi törmäyksiä vastata se mujaha täysillä kinttuun kiinni. Sen kattaa vähän siihen. Pikkasen vetästään tuohon kolua noin kannolle. Ei oo niin aivan karun näköinen. Kusen isompi. Hettikö ei näy? Kirkas fleksiä. Sitä vasten kun kootat kahtua. Höh. Joo. Tuli vallan monta. No. Rupastaanpa ne siihen kiinni. A few moments later. Sehän on ollut vähänlaisella kuuvauksella tämä jokkiksen kassaaminen, mutta sepä nyt on kasattu siinä. Akkutelineet ja akut ja tuo puskuri on paikallaan ja keulasta tuli aika semmonen sopeva ja pyörät pitää vielä vaihella. Jätän nuo takarattaat, otan mukaan varalle ja
Nuo saa. Varmaan nuo jätään tuohon eteen paikalle ja tuolla on tuo rengasprojekti, niin pitää rata liimaamaan uudet rattaat noihin vantteisiin kiinni. Tämä nyt on tässä aika lailla niinku valmis. Salakut on vieressä. Pitää ruveta keräilleen rojuja kassaan ja tuohon pitää ruveta vaihtaa vielä iskariöljyt. Jos vantteet pitää ottaa mukaan. Saa uutta kumia liimata vielä Viron puolella sitten. Ja tästä ruveta keksiin työkalut kassaa, että mitä sitä ottaa mukaan. Ja vähän ehkä tiskatakin tässä noita työkaluja, että niitä vihtii kantaa mukana ylipäätänsä. Löysi tähän tuo jarru letkukin löytyi. Sain tuosta, kun kävin paikallisella autovara-osaliikkeessä, niin sitten siellä oli öljynpainemittarissa. No, mekaaninen öljynpainemittari, niin siinä on signaalijohtona letkuna nuuta 3 millistä. Saipi ne siihen. Mutta tämä oli aika hyvin pelava ilmestys. Minä tuossa pihalla testasin sitä. Se on mitään muuta kuin rattaat paikalleen. Tai oikeastaan minä otan rattaat pois. Minä en ota tähän renkkata ollenkaan. Se on tuo kaveri, joka lähtee sinne mukaan. Niin yhdellä niistä What the hell? on savirenkaita. Niin se tuo rattaat mukana. Sittenpä ne tosiaan pitää ruveta survoon tuon. Ja vielä sen verran kevyesti ottaa kammaa mukaan, että niitä vihtii venyttää perässä. Katsotaanpas tää sitten ihan erikseen, ihan eri pätkänä. Tässä tuli vähän kokeiltu, että miten se kulkee. Kyllä se pyyhkii melko hyvin irtosepelit. Hietikon läpi sivuhun pääsää.